Suomen työterveyshoitajaliitto on olemassa, jotta jokainen työterveyshoitaja saa ansaitsemansa arvostuksen yksittäisillä työpaikoilla ja koko yhteiskunnassa. Jäseneksi voivat liittyä työuraa aloittamassa olevat terveydenhoitaja-opiskelijat, työterveyshoitajat ja sitä läheisesti sivuavassa tehtävässä toimivat sekä monipuolisissa työterveyden, työhyvinvoinnin tai työkyvyn asiantuntijatehtävissä toimivat. Hyödyt jäsenyydestämme sekä työssä että vapaalla, sillä olemme juuri sinua varten, turvana työelämässä ja tukena työurallasi. Jäsenyyteen kuuluu lukuisia rahanarvoisia etuja sekä etuja, joita on vaikea mitata rahassa. Liitolta saa asiantuntevaa työsuhdeneuvontaa, jos on mitä tahansa kysyttävää työelämän erilaisissa tilanteissa. Liitolta voi saada hyvän vinkin, vaikkapa palkkaneuvotteluun. Ohjausta voi pyytää myös urakehitykseen tai työhyvinvointiin liittyvissä kysymyksissä. Ammatillinen verkosto kuuluu liiton parhaisiin etuihin. Omat kollegat ovat arvokkaita, mutta aina on mielenkiintoista saada uusia ajatuksia oman työyhteisön ulkopuoleltakin. Jäsenistöstä löytyy samanhenkistä porukkaa ja paikallistoiminnan kautta voi luoda jopa elinikäisiä ystävyyssuhteita. Oppiminen pitää mielen virkeänä. Liitto tarjoaa useita mahdollisuuksia ammatilliseen kehittymiseen sekä ajan tasalla pysymiseen. Jäsenkirje, lehti ja some ovat aktiivisia tiedotuskanavia. Vastavalmistuneille mentorointiohjelma ja kokeneemmille paljon hyviä koulutuksia. Tule mukaan!